Ja tervetuloa tänne hupenevan mielenterveyden pyhättöön ja osaan numero 8 videosarjasta, jossa edelleenkin yritetään saada jossain vaiheessa pussista asumiskuntoinen. Aloitetaan tänään täältä takkaa. Niin kuin näkyy, niin tänne on nyt aloitettu näiden levyjen laittaminen. Mä sain kaikki nuo eristelevyt paikalle ja nyt niiden päällä. Tää on ihan tavallista havuvaneria, jonka mä oon sitten kiinnittänyt näihin koolauspuihin siellä, missä niitä on. Tuossa pystyseinässä, mikä tuossa näkyy, niin tässä kävi sillä tavalla, että tuosta puuttuu koolauspuu tuosta nurkasta. Ja mä liimasin sen paikalleen. Tää on ollut tää kanisteri tässä ihan vaan liimaustukena, että se pysyy siinä. Se on liimalla kiinni tossa, mutta siihen ei kohdistu kummoisia rasituksia. Niin uskotaan, että se siinä pysyy. Sitten mä oon ihan hieman väsyneenä sahaillut tätä yhtä saumaa tässä, niin tässä on kans sitten liimaa täytteenä. Sen pitäisi olla sen verran joustavaa, että se pitää sen sauman ummessa, vaikka tuo vaneri vähän eläisikin. Ja tässä on se hyvä puoli, että tämä kaikki jää piiloon sitten sängyn alle. Niin tänne on hyvä harjoitella. Tietääpä jatkossa tehdä vähän huolellisempaa työtä sitten noiden sahauksien kanssa. Näissä seinissä alkaisi olla eristeet nyt valmiit. Ihan tuo nurkka tarvitsee vielä jonkinnäköisen virityksen, että siihen tulee semmonen seinä, että se voi levyttää. Eli tuohon 45 asteen kulmassa olevaan osaan pitää vielä laittaa vähän matkaa tuota eristelevyä. Ja sitten tänne ylös mä teen semmoisen kaapin tuohon ympärille, että sieltä pääsee sitten tarvittaessa käsiksi noihin johtoihin. Mutta se on helpoin tapa kuitenkin hävittää sitten tuosta nuo epäsymmetriset muodot. Noita on ihan toivoton alkaa levyttämään päälle, niin parempi rakentaa sitten kokonaan uusi rakenne siihen. Sitten täällä toisella puolella sama homma. Seinä on nurkkaa vaille valmis. Tuosta tulee sitten tuo rasia, niin siihen kytketään kattovalot. Mulla on siihen jotain ideoita, minkälainen siitä tulee, mutta se jää sitten nähtäväksi vähän myöhemmin. Suurin osa kaikista saumoista on teipattu. Ja tonne alas tulee sitten tämän makuuhuoneen patterin putkille nämä suojaputket, että tuolta sisältä vedetään vielä sitten se varsinainen lämminvesiputki. Ja patterihan tulee sitten tähän ylähyllylle tänne. Siihen tarvitsee jostain löytää sitten mielellään putkiasentaja, että tulee tiiviit liitokset. Kylppärissä ei ole tapahtunut mitään kauhean ihmeellisiä. Vähän on eristeitä jatkettu ja saumavaahtoa laiteltu. Tästä sanottiin, että tänne ei kannata laittaa höyryisulkua erikseen, koska tähän kun tulee päälle levyt ja niiden päälle vesieriste, niin sitten se levy olisi 2 höyrynsulun vesitiiviin osan välissä. Ja sitten kun sinne kuitenkin jostain todennäköisesti pääsee kosteutta, niin se ei pääse sieltä enää millään pois. Tuossa nyt periaatteessa nuo levyn pinnat on jo valmiiksi höyryysulkua, että en tiedä miten tämmöinen toteutuu, mutta sen näkee sitten, että jos siellä alkaa home haisemaan, niin joutuu purkamaan seinän ja keksimään siihen uudenlaisen rakenteen. Sitten jos mennään vähän edemmäksi, käännetään tuosta valoa tänne päin. Monta viikkoa siihen meni, mutta sitten mä hoksasin, että tuohon kun tulee se ilmalämpöpumpun se sisäyksikkö, ja mä oon pähkinyt pääni puhki, että mihin kohtaan siihen pitää tulla nuo putket ja johdot, että ne saa sitten sinne sisäyksikköön sisälle helposti. Ja sitten mä yksiltä hoksasin, että niin mähän voin tehdä tuohon ihan hyvin ikkunan, koska se sisäyksikkö peittää kuitenkin kaiken, mitä siihen levyyn on tehty. Niin jos tuosta ikkunasta ei saa vedettyä putkia ja sähköjä oikeaan kohtaan, niin onhan kumma. Tästä kun katsoo tarkkaan, niin näkee, että tuo on pikkusen kierrossa tuo levy. Et vaikka on kuinka tehnyt mitalla nämä korokepalat, niin silti ne pikkusen heittää toisistaan. Ja se on vähän kuperna, mutta ehkä se ei haittaa. Eiköhän siihen kuitenkin sen
sisäyksikön asennettua saa. Sitten otetaan sitä valasin mukaan. Täällä eessä on sitten kans vähän levyjä tehtynä. Eli mä aloitin tämän väliseinän levyttämisen ihan sillä, että mä saan tähän sitten kokeiltua ja asenneltua kaikki nämä, mitä sinne sisälle tulee. Tuo rasia on kiinni ihan tommosessa 2.4 patentissa, joka on liimattu tuohon levyyn kiinni. Ja sitten nuo kaiuttimet on ruuvattu tuohon selkäpuolelle. Niin mä tuolta kun tuonne toiselle puolelle laittaa vaan kankaan päälle, niin ne hukkuu sinne ihan totaalisesti. Ja sitten siitä ei edes tiedä, että mistä sieltä se ääni tulee, jos ei osaa katsoa oikealla tavalla. Sitten tuossa on valmiina nuo ilmanvaihtokanavan palaset. Eli se tulee tuolta sivuseinästä ja menee läpi tuosta koolauksesta ja sitten se tulee tonne ylös noitten kaiuttimien ja ton kytkin rasian välistä. Ja tuolta ylhäältä sitten sinne tulee seinään semmonen reikä, että sinne mahtuu tuo ritilä menemään. Nämä on tässä lattialla ihan jo sen takia, että auto kävi huollossa. Se öljyvuoto, mikä tuolla takana oli, niin se tuli nyt korjatuksi. Se sanoi se remontin tekijä, että siellä oli itse asiassa 3 paikkaa oli öljyvuoto, että siellä oli alkuperäistä tiivistettä, joka oli 14 vuodessa hapertunut niin pahasti, että se ei enää pitänyt. Ja mistähän sieltä muualta? No, tiivisteitä ne kuitenkin oli, mistä se vuoto tuli. Samalla vaihdettiin sitten vähän jäähdytinputkia, jotka oli ruostunut sille, että niistä meni ruuvimeisseli jo läpi. Niin onpa sitten taas huolettomampia ajokilometrejä hetkeksi. Muuten täällä eessä ei ole kauheasti mitään uutta. Tää on ihan vanhalla mallillaan. Et ajaessa on käynyt ilmi, että puhelimelle tarvitsisi olla jonkinnäköinen teline. Ja mä hankinkin siihen tämmösen halvalla löyty imukupilla. Tää pitäisi kiinnittää, mutta mä epäilen, että mä saatan laittaa tämän kyllä ruuveilla sitten kunhan sen lähden siitä asentamaan, että tuohon kohtaan se tulee. Siihen pitää joku levy ensimmäisenä laittaa ja sitten katsoa, että millä siihen saa helposti sen itse telineen kiinni. Et sitten näiden lisäksi niin tuolla alhaalla on vielä jotain juttuja, jotka liittyy itse asiassa edelliseen videoon, niin käydään katsomaan niitä. Täällä sitten ne, jotka kaikista tarkemmin on seuranneet, niin ne muistaa ehkä, että Jyväskylästä takaisin Tampereelle tullessa niin oli aika kylmä siellä hytissä. Ja tämä webastotila on joskus ennenkin tainnut videossa esiintyä. Nyt mä sain tämän valon toimimaan. Mä avasin ton ja katoin, että polttimo on ehjä. Laitoin sen takas kiinni ja yhtäkkiä se sitten syttyikin. Siellä oli varmaan joku kosketushäiriö, joka parani sillä, että sitä pikkusen venksasi. Nyt tänne näkee jotakin, mutta se olennainen juttu on se, että kun tässä on nämä 2 putkea tässä eessä, nämä tyhjät päät, niin niiden takana tuolla on sitten semmoinen putki, jää justiin ton sinisen letkun taakse. Mutta siinä on semmoinen pikkuvinkki kuin teksti, että etulämmitin. Ja sitten jos putkea seuraa tonne taaksepäin, sekin jää justiin tonne lisälämmittimen lähtöputken taakse piiloon, mutta siellä on hana. Ja nokkelimmat pokkelimat varmaan arvaa, että oliko se hana auki, kun viimeksi kävin ajamassa. No, nyt sitten kun muistin, että siellä semmonen on ja kävin sen avaamassa, laitoin tämän webaston sitten päälle ihan normaalisti. Lukuun ottamatta sitä, että täältä nousi pikkusen savua, joka ei mun mielestä ihan kuulunut asiaan, niin kaikki meni tosi hyvin ja sieltä alkoi hieno ruplatus kuulumaan sitten putkista, kun yhtäkkiä siellä taas kiertääkin nestettä. Ja huoltoon mennessä oli sitten jo ihan lämmintä, että vika ja ongelma oli ihan puhtaasti siinä, että mä en ollut muistanut avata hanaa sen jälkeen, kun mä oon näitä systeemejä täältä tyhjennellyt ja ottanut sieltä nesteitä ulos.
Nyt kun täällä toimii valokin, niin tänne on vähän helpompi mennä. Tosin syitä mennä tänne on todennäköisesti ihan kauhean vähän enää jäljellä. Että kaipa tätä joskus tulee käytettyä, jos on oikein kylmää ja tarvii saada moottoria vähän lämpimäksi. Mutta pääasiassahan lämmitys hoituu sitten Webastolla, joka on hieman pienempi kuin tämä. Jos mä puhutaan hihasta, tätä on joku 30 kilowatin laitos. Thermos 300 taisi lukea tuossa kilvessä, mutta siinä ei sanottu tehoja. Niin tää on ihan täysin yliampuva millekään kelille lämmittämään tämän kokoista laitosta. Niin sen sijaan mennään tänne toiselle puolelle. Noin. Mulla on vähän semmonen ajatus, että tuonne lokasuojan päälle tai taakse, niin sinne voisi asentaa tämän mun varsinaisen mökin lämmityswebaston. Tuolla olisi varmaan ihan hyvä semmonen tila, jossa nyt ei ole mitään kauhean isoja paloriskejä. Ja sitten kuitenkin tuosta saa aika nopeasti vejettyä tuonne seinän läpi lämpimälle puolelle ne putket, että ei tule ihan mahdotonta lämmön hukkaa siitä, kun täällä saattaa kumminkin olla -25 täällä lokasuojatilassa. Et jonkinnäköinen kotelointi siihen pitää rakentaa, muuten se ottaa niin paljon kuraa ja pölyä ja kaikkea, että siitä ei tule kauhean pitkäikäinen viritys. Mutta täällä olisi kuitenkin ihan valtavan hyvä tila. Tuo ei kuitenkaan mikään mahdottoman kokoinen ole tuo Webasto itse niin kuin fyysisiltä mitoiltaan. Sitten mulla oli semmoinen ajatus, että siihen tulee oma polttoainetankki. Se mahtuisi nätisti tuonne akkujen eteen, koska siihen voisi laittaa sitten polttoöljyä ja dieselin sijaan, niin säästäisi pikkusen lämmityskuluissa. En ole vielä päättänyt sitä, että pitäisikö sitten auton omaan dieseltankkiin laittaa vielä vaihtoehtoinen lähtö, mutta epäilen, että ei ole välttämätön, että eiköhän sitä, ja tarvittaessahan siihen polttoöljytankkiinkin voi laittaa dieseliä, että sitä nyt pitäisi olla saatavilla kuitenkin kaikkialla mihin mennään. Mutta katsotaan vähän paperilla, että minkälainen se suunnitelma sille lämmitysjärjestelmälle mulla on. Eli tässä näkyy tämä lämmitysjärjestelmä ja se pyörii kokonaan tämän boilerin ympärillä. Eli tässä on lämminvesivaraaja ja siinä on 2 noita nestekiertoja, joiden tarkoitus on se, että sitä voisi lämmittää joko erillisellä lämmityslaitteella tai sitten tämä on veneeseen suunniteltu, niin tästä voisi ottaa myöskin veneen jäähdytysjärjestelmästä kierron tähän ja lämmittää sitä vettä sillä. Mutta näitä voi käyttää myöskin toisinpäin ja mä selitän kohta, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Siinä on lisäksi 1,5 kilowatin sähkövastus, jolla tätä vettä voi myöskin lämmittää. Tämä sähkö tulee sitten aurinkopaneeleilta ja yöllä akusta. Sitä käytetään sen verran, että sähkö riittää kaikkialle muualle, että tähän laitetaan sähköä vain siinä tapauksessa, että sitä on muualla riittävästi. Ja tässä on tarkoitus, että täällä olisi 80-asteinen vesi. Tavallisesti tuommoisessa boilerissa ei ole ihan niin kuumaa, mutta mun edellisessä kotitalossa oli sama systeemi, että se teki tosi kuumaa vettä se boileri ja se tarkoitti sitten sitä, että sitä riitti sitä kuumaa pidemmäksi aikaa samasta määrästä. Ja nyt sitten tämä oikea laita, niin täällä näkyy, tämä on nyt se, mitä mä sanon Webastoksi. Se on oikeasti Eberin laite, mutta toimintaperiaate täsmälleen sama. Se ottaa sisälle viileämpää nestettä, lämmittää sen dieselillä ja työntää sen tuolta ulos kuumempana. Ja sitten kun se kuuma neste kiertää tuolla kierrukassa, niin se lämmittää tätä boilerissa olevaa vettä. Tuolla on sitten paisuntasäiliö, eli kun nesteen tilavuus muuttuu silloin kun se lämpenee ja jäähtyy, niin tämä säiliö tasaa niitä eroja, että täällä sitten pinta nousee ja laskee. Korkea on taas sen verran myöten, että siltä pääsee ilma kulkemaan. Tästä pääsee myöskin täyttämään sitten koko tämän järjestelmän. Ja vastaavasti täällä pohjassa, tämä nyt on piirretty tähän kohtaan, mutta se, että mikä on se järjestelmän alin kohta, niin se jää sitten nähtäväksi. Niin sinne tulee hana, josta sen saa sitten tyhjäksi. Ja tämä on se systeemi, joka sitten lämmittää tätä boilerissa olevaa vettä silloin, kun siellä ei ole joko riittävästi sähköä tai sitä sähköä ei ole ollenkaan käytettävissä. Sekin tilanne on olemassa, että
akut on niin tyhjät, ettei tänne ainakaan kannata pukata virtaa, koska silloin sammuu jääkaapit ja kaikki muut. No sitten kun me lähdetään tonne toiselle puolelle katsomaan, niin sieltä lähtee toinen kierto. Ja tämän kierron pääasiallinen tarkoitus ei ole se, että se lämmittää tätä vettä, vaan tämä vesi lämmittää täällä kierrossa menevää nestettä. Tossa on pumppu ja se lähtee kierrättää sitten sitä nestettä tonne putkeen. Ja sitten sitä putkesta ensimmäinen haara, niin se on lämpöpatteri, joka menee tonne ruumaan. Ja tämän on tarkoitus, että se lämmittää sen ruumon semmoiseksi, että vedet ei jäädy. Ja siinä on sitten totta kai oma termostaatti, että siitä pystyy säätelemään, että paljonko sitä nestettä tuolla kiertää. Ja sitten tämä loppuosa, niin tossa on seuraava haara. Ja siellä on kans lämpöpatteri perässä ja se on makkarin patteri. Se näkyykin tuossa aiemmin videolla, että mihin se tulee. Niin sinne on oma kiertonsa. Sitten kun jatketaan vielä tonne ylöspäin. Tässä on semmonen taikalaatikko, täällä tapahtuu taikatemppuja. Ja yhtäkkiä 80-asteisen nesteen sijaan meillä on 40-asteista nestettä. Ja sieltä lähtee yksi kierto kylppäriin ja yksi kierto keittiöön. Ja nämä menee lattia alle. Nämä lämmittää sitä lattian kautta sitä tilaa. Eli sitten keittiössä ja kylppärissä, niin siellä ei ole turhaa lämpöpattereita, vaan se tulee lattiasta se lämpö. Ja sitten näistä kun tulee kierto takaisin, niin tämä taikaboksi ottaa ja lämmittää sen veden uudestaan. Se on ehkä noin 40 asteesta, mitä sinne lattiaan pitää laittaa. Tämä systeemi päättelee sen ihan itse. Niin se sitten lämmittää sitä tällä sisään tulevalla nesteellä sen verran kuin sitä tarvii. Ja sitten näistä kaikista menee tämä paluujohto. Täällä on taas paisuntasäiliö samoista syistä kuin tuolla edellisessä. Ja tyhjennyshana. Mä en ole yhtään varma, että mihin kaikkialle muualle pitäisi laittaa hanoja. Pitääkö näille olla oma paisuntasäiliö. Mutta eiköhän tähän jossain kohtaa löydy ammattilainen sitten avuksi kertomaan vielä detailit. Mutta tämmönen systeemi tässä on tarkoitus tehdä, että sittenkin jos käy niin, että jostain syystä loppuu löpötolta Eeperiltä, loppuu sähköt, niin täällä on kuitenkin reservissä sen verran lämpöä, että pussi tuskin jäätyy ennen kuin sinne ehtii tankkaamaan uudet polttoaineet tai kun saa itsensä piuhan päähän. Niin tämän pitäisi antaa riittävästi sitten myöskin varaa siihen, että ei ole heti hätää kärsimässä, jos sattuu joskus loppumaan kaikki polttoaineet ja sähköt. Sitten mennään takaisin vielä tonne ulos ja jatketaan siinä hetki. Semmoisia suunnitelmia ja edistymisiä tällä kertaa. Tää uusi halli palvelee aika hyvin. Tonne mä tein tommosen pienen pressunurkkauksen, että siellä voi tehdä sahaushommat ilman, että sahanpurua on ihan joka paikassa. On toiminut älyttömän hyvin, ei vaatinut kuin muutaman ruuvin ja pikkusen noita koolauspuita, jotka alkaa taas kerralla loppu. Onkohan sitä 200 metriä nyt mennyt 30 kertaa 4,8 ja vieläkin tarvitsee vähän sen lisää ennen kuin pääsee rakentamaan kaikki seinälevyt. Tästä jatketaan sitten seuraavalla kerralla, joka tulee sitten kun tulee. Ei kannata pidättää hengitystä, mutta kannattaa tilata kanava, niin näkee sitten, että milloin mä oon taas jaksanut jotain urakoja. Kiitoksia seurasta ja ensi kertaa.